No niin, täällä etsimme kasvinsyöjät ja pedot. Täällä on esimerkiksi, mitäs täällä on. Hetkinen, tää on vähän vaikea nähdä tuosta. Ylsuetty, soikke in yös oi, retsie vuu. Sitten täällä on tämmönen uusi eläinlaji kun mikäs tuolla on? Se on tuo Lissessemsu. Ja sitten on, oho, nyt löytyy ihan oikeekin. Noin. Eli tosta. Ootas. Sitten on Skyrd. Ja Edriu Irvöö.